Best for soil. Maaperän orgaaninen aine. Hei, nimeni on Alfred Grant. Tämä Best for Soil video antaa johdannon maaperän orgaanisen aineen aiheesta, sen eduista ja siitä, miten voidaan suojella ja parantaa maaperän orgaanista ainetta maallasi. Videon lopussa löydät lisätietoja näistä aiheista. Harkitse myös toisten Pestforsoil-videoiden katsomista kompostista ja muista maaperän terveyteen liittyvistä aiheista. Maaperän orgaaninen aine koostuu pääosin hiilestä. Se on komponentti määrittämä maaperässä, joka tulee kasvista ja eläinten jäännöksistä mätänemisen eri vaiheissa. Useimmilla peltokentillä Euroopassa maaperän orgaanisen aineen sisältö saavuttaa yhdestä prosentista kuudesta prosenttiin. Mitä viileämpi ilmasto ja maaperä on, sitä enemmän maaperän orgaanista ainetta voidaan löytää. Siksi Pohjois-Euroopassa varastoidaan enemmän maaperän orgaanista ainetta kuin Etelä-Euroopassa. Maaperän orgaanisella aineella on mahtava vaikutus maaperän fyysiseen, kemialliseen ja biologiseen ominaisuuteen ja siksi myös eri maaperän toimintaan. Ottaen huomioon nämä seikat, maaperän orgaanisella aineella on tärkeä rooli maaperälle, maanviljelijöille, yhteisölle, ympäristölle ja ilmastolle. Yksi maaperän orgaanisten aineiden fyysisistä eduista on sen aggregaattivakaus, jonka ansiosta kuorettuminen vähenee, veden suodatus paranee, huokostilavuus ja ilmanjakelu paranee. Myös veden pitokyky parantuu lisäämällä maaperän orgaanisen aineen sisältöä. Nämä luonteen omaisuudet ovat erittäin tärkeät, jos otetaan huomioon vakavien säätapahtumien lisääntyvää esiintymistä muuttuvan ilmaston yhteydessä. Edut lisääntyvästä maaperän orgaanisesta aineesta kemiallisiin ominaisuuksiin sisältävät korkeamman kationin vaihtokapasiteetin, joka on maaperän kyky houkuttaa ja varastoida tärkeitä ravinteita. Yleisesti ottaen saamme tulokseksi dynaamisempaa ravintoainetta kasviimme. Yksi maaperän orgaanisen aineen kaikkein tärkeimmistä ominaisuuksista on, että se tukee maaperän organismeja, josta loppujen lopuksi maanviljelijä hyötyy. Orgaaninen aine on ruokaa mikropeille, joka aiheuttaa lisääntymisen mikrobiaalisessa toiminnassa, joka on kaikkein oleellisin maaperässä kasvavien sairauksien hallinnassa. Mutta maaperän orgaaninen aine on myös habitaatti, joka auttaa lisäämään maaperän mikrobien monimuotoisuutta. Maaperän orgaanisen aineen vaikutus eri maaperän ominaisuuksiin aiheuttaa vähennetyn stressitason kasveille, joka lisää maaperän kestävyyttä ja maaperän kykyä toimittaa erilaisia maaperän toimintoja jopa kaikkein vaikeimmissa olosuhteissa, kuten kuivuuden, raskaan sateen ja niin edelleen aikana. Kaikkien fyysisten, kemiallisten ja biologisten vaikutusten ohella Lisääntyvä maaperän orgaaninen aine voi osallistua ilmastonmuutoksen lieventämiseen lisäämällä maaperien kykyä sitoa hiiltä. Joten mitä menetelmiä pidetään kaikkein tehokkaimpina maaperän orgaanisten aineiden häviöiden välttämiseksi yhdeltä osin ja maaperän orgaanisen aineen ylläpitämisen tai jopa lisäämisen vuoksi toiselta osin? Miten pystymme ei ainoastaan suojelemaan olemassa olevaa maaperän orgaanista aineen tasoa, vaan myös lisäämään uutta orgaanista ainetta maaperiin. Ennen kuin jatkamme, voit katsoa tasetta maaperän orgaanisista aineista voidaksesi valita strategiasi. Voit laskea sen käyttämällä Best for soil tietoarkkia On olemassa periaatteessa kolme maaperän orgaanisen aineen tyyppiä. Helposti liukenevaa, vakaata ja kohtalaisen vakaata orgaanista ainetta. Jokaisella tyypillä on omat toimintonsa, josta kaikki ovat tärkeitä. Jos haluamme huolehtia maaperän orgaanisesta aineesta, on helpompi suojella olemassa olevaa maaperän orgaanista ainetta kuin luoda uutta maaperän orgaanista ainetta. Viljelyllä happi sisäistyy maaperään ja mikropiaalinen toiminta kiihtyy. Mikrobit syöttävät orgaanista ainetta ja vapauttavat hiilidioksidia ilmaan. Vaikka tämä on osa luonnollista kiertoa ja tärkeä lähde kasveille, tämän prosessin liiallinen toistuminen ei ole tarpeen ja johtaa maaperän orgaanisten aineiden tasojen vähenemiseen. Toinen polku, jossa maaperän orgaaninen aine häviää, on erosion kautta. Kun maaperän yläosa poistuu maasta tuulen ja veden kautta, merkittävä määrä maaperän orgaanista ainetta lähtee myös maan mukana. Myös poistamalla kaikki kasvin jäännökset maan pinnalta voi vaikuttaa maaperän orgaanisen aineen määrään, koska ne suojelevat maata erosiolta ja antavat tuoretta orgaanista ainetta maaperälle. Siksi maanviljelyn vähentäminen, maaperän erosion vähentäminen ja kasvien jäännösten palauttaminen maahan on tärkeä maaperän orgaanisen aineen tason ylläpitämiseksi ja orgaanisen aineen menettämisen pysäyttämiseksi. Useat menetelmät voivat auttaa lisäämään maaperän orgaanisen aineen määrää pellollasi. Yksi paras menetelmä on pitää maaperän pinta peitettynä elävillä kasveilla. Tämä voidaan saavuttaa monipuolisella sadon vuoroviljelyllä ja peittokasviseosten sisäistämisellä. Jos mahdollista, monivuotisia palkokasveja, kuten apila ja alfalfa, tai ruohojen ja apilan seos Toimii parhaiten maaperän orgaanisen aineen lisäämiseksi tai parantamiseksi. Toinen menetelmä on lisätä orgaanista ainetta maahan. Kompostia, kiinteää lantaa, orgaanista lannoitetta ja maaperän muutoksia voidaan soveltaa, mutta myös uudempia materiaaleja, kuten biohiiltä, jolla on merkittävä ja nopea vaikutus maaperän orgaanisen aineen nostamisessa maassa. Biohiili on hiili joka on orgaanistin jätteinen pyrolyysin tuottama. Se on hiilirikas ja vakaa maaperässä, jossa se pysyy ehjänä vuosisatojen ajan. Jos pidetään karjaa maalla peittokasvien tai monivuotisten kasvien laiduntamiseksi, se auttaa myös maaperän orgaanisten aineen tason lisäämistä maassa. Ota huomioon valitsemiesi lähteiden tyyppi. Monimuotoiset lähteet ja jopa kasvien lajit vaikuttavat orgaanisen aineen kompositioon eri lailla. Esimerkiksi voit valita puisen tai ei-puisen lajin voidaksesi lisätä joko helposti imeytyvän tai vakaan orgaanisen aineen sisältöä. Maaperän orgaanisen aineen tason nostaminen maassa on pitkäaikainen prosessi, joka vaatii paljon tuntemusta ja jonkin verran kokemusta. Jos haluat saada lisätietoja, katso vapaasti Best for Soil verkkopalstaa, josta löydät lisälähteitä ja enemmän syvempää tietoa tietoarkistamme.